Okei, eli yhdessä tehden harjoitus B26 liittyy kappaleeseen 14, jossa käsitellään Välimeren ilmastoa. Ja ihan ensimmäisenä tehtävänä tässä on, että selvitä itsellesi kartalta, missä sijaitsevat Hania ja Valpparaiso. Eli tuossa kuvassa vieressä on ilmastodiagrammi Kreikan Haniasta ja Chilen Valpparaisosta. Ja jos ne nyt pitäisi selvittää, että missä ne sijaitsee, niin tietysti jos sulla on karttakirja tai sulla on oppikirjan kartta, niin sä voit lähteä siitä, että sä tiedät, missä on Kreikka, niin katsot, että löytyykö sieltä tuommoinen paikka kuin Hania. Tiedät, missä Chile Etelä-Amerikassa, missä siellä olisi tuommoinen Valpparaiso. Mutta sitten jos sulla on yhtään käsitystäkään, että missä päin nämä voisi olla, niin tietysti Google Maps on yleensä se helpoin paikka lähteä liikkeelle. Ja täältä jos lähettäisiin liikkeelle, kommentoikaa, jos teille ei jostain syystä näyttää mun jaettu näyttö. Mutta Hania, se ehdottaa heti kaupunki Kreetalla Kreikassa. Ja täältä löytyy tämä kartta-osio, niin siitä klikataan, niin päästään suoraan Google Mapsiin. Eli Kreikkaan päästiin ja sieltä sitten voidaan zoomata ulospäin. Ja vielä vähän lisää, niin päästään kartalle. Noin, eli nyt rupeaa näyttää aika tutulta. Kreikka on tuossa ja siitä sitten etelämmäksi Välimerelle Kreetan saaria, siellä Hania. Jos katsotaan koko maailman mittakaavaa, niin ollaan tietenkin täällä Euroopassa. Kun sitten taas lähdetään Valpparaisoon, niin se sijaitsee suunnilleen täällä. Katsotaan, missä se tarkemmin sijaitsee, mutta tuossa kulkee päivän tasaaja, eli toinen paikka on pohjoisella pallonpuoliskolla ja toinen on eteläisellä. Ja tänne näin sitten se Valpparaiso, Chile. Meikäläinen on käynytkin siellä rantakohteessa, rantakaupunki Tyynenmeren rannalla. Zoomataan taas ulospäin niin, että te pääsette kaikki mukaan kartalle. Eli Chile on maailman pisin valtio, sijaitsee Argentiinan ja Bolivian ja Perun rajanaapurina Etelä-Amerikassa. Eli tuossa kohtaa. Chile alkaa tuolta ja menee ihan tänne tulimaahan saakka. Nyt me tiedetään, mistä päin maailmaa nämä meidän kaksi ilmastodiagrammia on. Eli Kreikasta ja Chilestä. Ja sitten lähdetään suorittamaan sitä varsinaista tehtävää. Eli tutki vieresi ilmastodiagrammeja vastaa kysymyksiin. Niin nyt laitat sitten sinne sun vihkoon, sinne B26, niin laitat näkyville, että ykkönen, ja vastataan sitten ykköseen. Ykköskysymys on, että missä kuussa Haniassa on lämpimintä? Eli nyt katsotaan tätä ensimmäistä ilmastodiagrammia, ja muistellaan, että miten näitä ilmastodiagrammeja tulkittiin. Useinhan nämä on värillisiä, jolloin ne on vähän parempia, mutta kyllä tähänkin pystytty tähän mustavalkoiseen. Eli tämä käyrä täällä on usein punainen ja se merkkaa lämpötilaa. Lämpötila katsotaan vasemmasta reunasta, missä näkyy celsiusasteet. Eli verrataan, mihin kohtaan tätä vasenta akselia toi merkintä tulee, että montako lämpöastetta siellä on. Ja täällä alhaalla näkyy kuukaudet, eli kuukauden ensimmäinen kirjain, T niin kuin tammikuu, H niin kuin helmikuu ja niin edespäin. Ja nämä on 30 vuoden keskiarvoja, eli voidaan puhua ilmastosta, kun otetaan 30 vuoden sääkeskiarvot. Eli hyvinkin siellä saattaa olla erilainen säätila kuin näissä kuvaajissa, mutta nämä on niitä ikään kuin todennäköisyyksiä, mitä voisi kuvitella 30 vuoden keskiarvon perusteella. No, missä kuussa Haniassa on lämmintä? Tai siis lämpimintä? No tietysti siinä kuussa, missä tämä pylväs on kaikista korkeimmilla. Ja
Nyt jos ei halua päästä tuota videolle puhumaan, niin ei ole pakko vastata. Käydään näytellä tuolla yhdessä. Onko se helmikuussa? Joo. Ei ole helmikuussa, mutta jos et halua päästä videolle jutustelemaan, niin malta olla hiljaa joko siellä toisessa päässä. Kiitos. Eli nyt katsotaan ihan rauhassa. Korkeimmillaan näkyisi olevan tuossa kohtaa. Sitten mennään, mikä kuukausi se on. Mennään tänne alaspäin katsomaan, että se osuu H-hon. Mutta tämä H ei nyt ole helmikuun H, koska tämä on täällä keskellä kesää, vaan tammi. Helmi. Täällä olisi helmikuun, niin se olisi väärä vastaus. Tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä, heinä. Eli kaikista kuuminta olisi Kreikan Haniassa heinäkuussa. Eli vastaa tuohon ykköseen heinäkuu. Sitten mennään Valpparaisoon. Ja kakkoskysymys on, että missä kuussa Valpparaisossa sataa eniten. Ja nyt katsotaankin näitä pylväitä. Eli lämpökäyrä on se viiva ja pylväät on sademäärä. Usein pylväitä kuvataan sinisellä värillä, se auttaa vähän siinä, että hahmottaa, että kyse on sademäärästä. Ja sademäärä kerrotaan millimetreinä, eli kuinka monta millimetriä on satanut sen kuukauden aikana. Eli sademittari yksinkertaisimmillaan on vaan semmoinen vähän niin kuin mittalasi, jonne sataa vettä. Tämmöisen voi vaikka jonkun teidän kesämökiltä löytää. Ja sitten katsotaan, että montako millimetriä siihen on tullut vettä. Ei siis millilitraa, vaan millimetriä. Siinä on niin kuin viivotin siinä kyljessä ja siihen verrataan. Ja nämä on nyt keskiarvoja. Ja kaikista korkein pylväs on tietysti se, jossa kuussa sataa kaikista eniten. Ja korkein pylväs löytyy tuosta koon kohdalta. Eli taas mietit, miten kuukaudet menee. Tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä. Eli kesäkuussa Valpparaisossa sataa eniten. Ja sitten verrataan sitä tuonne oikealla olevaan akseliin, missä näkyy sitten ne millimetrit. Eli silloin sataa melkein 150 millimetriä. Olisiko sen sitten 140? Eli kysymys kuitenkin oli, että missä kuussa sataa eniten, niin vastaus olisi kesäkuussa. Eli kesäkuu. Sitten mennään kolmoseen. Kuinka paljon Haniassa sataa keskimäärin marraskuussa? Ja nyt taas tarkkana, mitä kysytään. Ei, nyt ollaan täällä Haniassa, Kreikassa. Kuinka paljon siellä sataa keskimäärin marraskuussa? Eli nyt näytettiin marraskuussa. On tietysti toisiksi viimeinen kuukausi ennen joulukuuta. Eli M:llä merkitty. Ja se sadepylväs on aika tarkkaan osuu tuohon viivalle. Ja sitten pitää verrata tuonne oikealle. No se osuu tuohon niinku satasen viivan ja 50 viivan puoliväliin. Ja nyt me pitää osata päätellä, mikä on sadan ja 50 puolivälissä. No sadan ja 50 puolivälissä on 75. Eli jos katsoisit sieltä alhaalta, niin pohjassa on 0. Seuraava viiva, missä ei lue mitään, on 25. Koska seuraavissa lukee on 50. Ja 50 ja 0 välillä on 25. Niin sama 25 lisätään siihen 50, niin päästään 75. Eli Haniassa sataa marraskuussa keskimäärin 75 millimetriä. Hyvä, 75 millimetriä. Sitten nelonen. Kuinka lämmin Valpparaisossa on keskimäärin toukokuussa?
Taas vaihdetaan kuvaajaa, eli kaikissa kokeissa tai muissakin, joissa pitää tulkita tämmöisiä kuvaajia, niin ne kannattaa aina pysähtyä hetkeksi keskittymään, koska näistä saa ikään kuin suoraan vastaukset, jos vaan osaa tulkita niitä, mutta harmillisen usein oppilaa käy niissä virheitä. Katsotaan vähän mittaa asteikkoa väärin tai katsotaan vähän kuukausia väärin, eli pitää malttaa rauhassa katsoa ne vastaukset. No niin, eli kuinka lämmin Valparaisossa on toukokuussa? Ja nyt taas meidän täytyy ekana katsoa, että me ollaan Valparaisossa. Sitten meidän täytyy toukokuu, ei saa sekoittaa vaikka tammikuuhun, vaan aloitetaan alusta tammi, helmi, maalis, huhti, touko. Ja nyt sitten taas tarkkana, älä vaan katso sademäärää, koska sitä ei kysytty, vaan katso lämpötilaa. Ja lämpötilaviivaa katsottiin sieltä vasemmalta. Näyttäisi osuvan aika mukavasti tuon 10 ja 20 väliin, toi toukokuun lämpötila. Ja nyt taas mietit, mitä on 10 ja 20 välissä. No siellä on tietysti 15 celsiusastetta. Eli toukokuussa Valparaisossa on keskimäärin 15 astetta lämmintä. Eli toukokuu, muista katsoa lämpötilakäyrä ja 10 ja 20 välistä, 15 astetta. Hyvä. Sitten meillä on kolme kysymystä näin jäljellä. Nämä ehkä vähän vaikeutuu, mutta kyllä me selvitään. Kysymys 5. Miten diaframmit eroavat toisistaan? Eli mitä eroa näillä kahdella paikalla on ilmaston perusteella? Ja voitaisiin eka katsoa tuota lämpötilaa. No, ekana mä ainakin huomioisin, että täällä Kreikassa on vähän isommat lämpötilan vaihtelut. Huomaatteko, kun lähdetään täältä 10 asteesta, mennään keskiarvollisesti yli 25 ja taas palataan tänne 10. Eli se on 15 asteen lämpötilan vaihtelua näissä kuukausikeskiarvoissa. Kun sitten katsotaan tätä Valparaisoa, niin siellä ollaan niinku itse asiassa koko ajan vähän alle 20 keskiarvoa. Ja sitten tippuu vähän tuonne 10 ja taas nousee. Eli siinä ollaan niinku, se vaihteluväli on alle 10 lämpöastetta. Eli tämän ekan asian voisi kirjoittaa sinne tämän eron, että Kreikassa on suuremmat lämpötilavaihtelut kuin Chiilessä. Tai vielä parempi, jos käytät noita kaupunkien nimiä, että Haniassa on suurempi lämpötilavaihtelu vuoden aikana kuin Valparaisossa. Ja se, että miksi käytetään mieluummin noita kaupunkeja, niin valtion sisällä voi olla aika isoja eroja. Kuten ymmärrätte, että jos Chile on maailman pisin valtio, niin sen sisälläkin on aika isoja ilmastoeroja, niin kuin Suomessakin on. Eli Kreikassa on suurempi lämpötilan vaihtelu. Sitten lämpötilasta mä huomaisin semmoisen, että näissä on eri aikaan lämmintä. Eli Kreikassa on lämpimintä tuossa kesä-heinä-elokuussa, kun sitten taas Chilen Valparaisossa on lämpimintä tammi-helmi-joulukuussa. Ja kaikista kylmintä taas tuolloin touko-kesä-heinäkuussa. Eli lämpimin aika on eri aikaan. Sillä tavalla voisi vaikka kirjoittaa. Eli tämä sama jatkuu, tämä vitosvastaus edelleen. Tai sitten voi kirjoittaa vaikka sillä tavalla, että silloin kun Haniassa on kaikista lämpimintä, Valparaisossa on kaikista kylmintä ja toisinpäin.
Ja jos susta tuntuu, että tahti on liian hidas, niin kirjoita enemmän. Kirjoita laajemmat vastaukset. Voit myös ilmoittaa tämän sillä tavalla, että Kreikan kesän aikana Valparaisossa on kylmintä. Eli nämä menee tälleen päinvastaisesti. Sitten katsotaan vielä tuota sadeeroa. No siinäkin on todella selkeä ero. Eli Kreikassa sataa eniten talvella, silloin kun meillä on talvi, silloin kun siellä on talvi. Ja Valparaisossa sataa eniten meidän kesällä, eli heidän talvella. Molemmissa siis sataa eniten silloin, kun on kylmä. Tai no voiko sanoa, että on kylmä, kun Valparaisossakaan nyt on mitenkään hirveän kylmää ikinä. Mutta sademäärät on niin kuin, mitäs mä nyt sanoisin, molemmissa on niin kuin kylmimpänä aikana eniten sadetta, mutta ne sademäärät on ihan eri aikoihin. Eli molemmissa sataa heidän omina talvina. Ja nyt ei kannata yrittää kuunnella mun puhetta niin, että saisit täydelliset vastaukset sinne juuri niin kuin minä sanon, vaan tärkein on, että sä ymmärrät itse ja pystyt itse muotoilemaan sinne semmoisen vastauksen, jonka sä oot itse tuottanut. Mutta siinä oli aika monta eroa. Odotetaan pieni hetki, että kaikki saa tämän vitosen kirjoitettua. Sitten tehdään vielä kutonen sen jälkeen ja seiska voidaan jättää sitten itse tehtäväksi, kun se on tuommoinen oma. No sitten kutonen on kyllä hyvin tärkeä kysymys, että mistä erot johtuvat. Ja tärkein pointtihan tässä nyt on se, että miksi Haniassa on eri aikaan kesä kuin Valparaisossa. Eli ne menee just päinvastoin. Silloin kun Haniassa on kylmintä, niin Valparaisossa on kuuminta. Silloin kun Haniassa on kuivinta, niin Valparaisossa on sateisinta. Ja toisinpäin. No, osa teistä on varmasti jo hoksannut, mistä se johtuu. Se johtuu tietysti siitä, että ne sijaitsee eri puolilla maapalloa. Eli Kreikka sijaitsee pohjoisella pallonpuoliskolla, ihan niin kuin Suomikin, joten ne vuodenajat vastaa silloin Suomea. Samaan aikaan Kreikassa on kuuminta kuin Suomessa on kuuminta. Sitten taas Chile sijaitsee päivän tasan eteläpuolella, eli eteläisellä pallonpuoliskolla, jolloin siellä on käänteiset nämä vuodenajat. Ja jos vaan muistatte seiskaluokalta, mistä nämä johtuu, niin nämähän johtuu siitä, että kun maapallo kiertää aurinkoa, siihen menee yksi vuosi, ja sitten maapallon akseli on vinossa, niin silloin kun meillä on kesä, niin pohjoinen pallonpuolisko on kallistuneena aurinkoon, ja eteläinen pallonpuolisko on kallistuneena poispäin auringosta, mikä tarkoittaa sitä, että meille paistaa aurinko silloin, kun meillä on kesä, niin mahdollisimman ikään kuin suoraan, se ei koskaan paista kohti suoraan kylläkään Suomeen, mutta kaikista lähimmäksi. Ja silloin samaan aikaan toi eteläinen pallonpuolisko, missä Chile on, onkin kallistuneena poispäin auringosta, eli siellä on heidän kylmin aika. Sitten taas kun Chilessä on kesä, niin eteläinen pallonpuolisko on kallistunut aurinkoon ja pohjoinen on kallistunut poispäin auringosta. Eli voit kertoa tämän niin hyvin kuin osaat tämän asian auringon kallistumisten kerran, mutta minimivaatimuksena kirjoittaa, että erot johtuu siitä, että Kreikka sijaitsee pohjoisella pallonpuoliskolla ja Chile sijaitsee eteläisellä pallonpuoliskolla, joten vuoden ajat ovat niissä eri aikaan. Nehän sijaitsee molemmat aika lailla niin kuin yhtä kaukana päivän tasa-ajasta. Ja sitten teille jää viimeiseksi omaksi tehtäväksi toi seiska.
Kumpaan haluaisit matkustaa juuri nyt? Perustele. Haluaisitko matkustaa Kreikkaan ja sitten mietit, mikä kuukausi nyt on käynnissä? Suunnilleen huhtikuu, niin miltä näyttää Kreikan sää? Siellä olisi 15 astetta lämmintä, aika vähän sataa. Sitten taas Valparaisossa sataa vielä vähemmän ja siellä olisi tuommoinen reilu 15 astetta lämmintä. Kumpi olisi kivempi kohde nyt ja perustele miksi?